ollaan menossa pääsiäislomalle. Mennään Lappiin, semmoiseen paikkaan, missä ei ole aikaisemmin käyty ikinä. Mennään Suomen pohjoisimpaan SFC-alueelle, Mellajärvelle. Tervetuloa mukaan. Turvatec, kodin ja matkailuajoneuvojen valvontaan ja turvaksi. Kattava valikoima löytyy osoitteesta turvatec.fi. Preanta, laadukkaat tekstilipaino, prodeeraus ja tarroitustyöt. Me ei haluttu tänä vuonna pääsiäisenä pohjoisen tunturikeskuksiin, joita kaikkialta saapuvat turistit täyttää, vaan me haettiin kiireen vastapainoksi enemmän hiljaisuutta ja luontoa. Me ollaan kuultu paljon hyvää puhetta ja hyviä kommentteja Mellajärvestä, joka sijaitsee Rovaniemen ja Ylitornion puolessa välissä, eli siis Lapissa. Nyt pääsetkin meidän mukana katselemaan, miltä Mellajärven 250-paikkainen alue näyttää. Alue palvelee karavanereita ympäri vuoden. Ja heti alkuun voi todeta, että vastaanotto ja paikallisten avuliaisuus oli ihan parasta A-luokkaa. Leirintämatkailuun kuuluu kiintiästi saunuminen ja yhdessäolo. Ja tässä savusaunassa on maailman parhaat löylyt. Pääsiäiseksi oli järjestetty juuri sopivasti kaikenlaista puuhaa. Oli pilkkikilpailua, nokipannukahveja, arvontoja ja kaikkea muuta pääsiäiseen kuuluvaa. Ottakaapa siitä, saa valita itse. Sehän on tuon, se on kiva värin. Itse. Ja hyvää pääsiäistä. Kiitos. Samoin.
meihin oltu ihan totuttu tämmöiseen, että heti kun vieraat jotain vinkkaa, että voisi käydä vaikka hiihtämässä, niin oltiin heti latua vetämässä ja opastamassa, että mihin kannattaisi mennä. Siellä on kirveet ja muuta. Ollaan hiihtelemässä nyt Kuningaspetäjälle, jonka juurella vannoi Mella-Arvi auttavansa jääkäreitä kaikin tavoin. Arvi kestitsi, saunotti ja paahtoi heille sukset sekä opasti heidät turvallisesti seuraavaan kohteeseen. Käydäänpä katsoa, minkälaisia huoltotiloja täällä on. Miesten puoli. Kurkataanpa vähän tänne keittiön puolelle. Mille täällä näyttää? Täällähän on hienot tilat kyllä täällä kokkailee. Tosi huljakas tupaa. Voisi vaikka tanssit täällä järjestää. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. No niin, tervetuloa tänne ja nämä palkinnot on lahjoittanut Marko ja Petri. Ja aloitetaan sitten ekasta palkinnosta, joka on meidän pääpalkinto. 79 ja Marika Kokkonen. Kiitoksia. Kumman numero oli, Erjas vai Elmeri? Kumpi se oli, Marika Kokkonen? Se oli aika likeellä. Oliko se minun? Joo. Pääpalkinto. Kyllä. Seuraava laiskelee.
Kiitos Mellajärvi pääsiäisestä. Tämä on varmasti semmoinen alue, mikä kannattaa meidänkin kokea myös kesällä.